Kas, huurteista aamu. Aurinko paistaa. 2 astetta oli pakkasta viime yönä. Me jo arvelit, että täällä on rannat jäässä, mutta vielä päästään kalalle. Vene on kyllä aivan jäässä. Lähdetään melko varmasti niin aika viimeisiä reissuja tässä vetelemään haukkeet. Alkaa tuulet yltymään ja tuossa viimeis kun kävin niin 6 astetta oli veden lämpötila. Nyt on varmaan 5 astetta. Lähdetään yrittämään viimeiset ruokahauvat. Sitten rupeaa olla aika suunnittelemaan veneen nostoa ylös. Nyt yrittää tuo vene sulatella ensin, että siinä kestää pystyssä edes tuolla järvellä. Ettei heti olla tuolla lätäkössä. Joo, katastellaanko. Jos tulee tilanteita tuolla. Ja haukee venneeseen. Siinähän sitä täkyä pomppii. Ihan riittävästi. Toivotaan, että sillä joku haukikin olisi tuolla parve alla. Joo, nyt on vene saatu suurin piirtein sulaksi. Uskaltaa seistuttia. Touhuta. Joo. Nyt laitetaan tuota vähän toisenlaista uistinta. Tämmösiä loppuun kaluttuja. Merkkiä en tiedä, jokuhan nää on valmistana, mutta kokeillaan syöttää näitä ensin. Muutama vuosi sitten kuhio tuli näillä aika hyvin. En oo raskin uutella niitä muutamaan vuoteen. Nyt voi uhrata nämäkin haukiesuihin. Vähän laajempaa potkua, niin suottaa vaikka hauki tykätä näin myöhään syksyllä. Kuutellaan sitten tuota säträppiä, jos näihin ei tule tapahtumia. Joo, ei muuta kuin soutamaan. Kyllä se jollekin kelepas tämmönenkin uusti. Minä arvelin, että nämä tullut vähän turhan pinnassa. Nämä tullut jossain 4 metrissä. No niin, sehän irtoskin nätisti. Siinähän on kala kiinni. Aurinko häikäisee niin pahasti noin vapojen kärki, että eihän sitä huomaa. En jaksa rääkkää vettä tuota tää kala. Thank you.
Onko tämä yhtä nätisti? Ei taida erota. Vähän se vuotaa, mutta nyt on kyllä niin kylmä vesi, että ei haittaa, vaikka vähän vuotaakin. Mitä se on? 5,4 asteinen on tuo vesi. Opa joo. Ei iske näihinkään. 1,5 tuntia vejetty. 2 pikkuhaukkeja eikä muuta edes tärppiä. Mutta nyt on hyvin kuivatellut säträpit, että pitäis kelluja. Muutenkin pelittää hyvin. Näillä ne on kalat revittävä, ei siinä ole. Painavilta ne tuntuu vieläkin, mutta tuo taitaa olla kevyimmästä päästä. Nämä palsauistimet semmosia, että kun ne saa vettä sisään, niin 1,5 viikkoa vaikka kuivattaa, niin ei se entiselleen tule. Nippanappakello. Kyllä sillä tunnin vetää se ennen kuin se vettyy taas. Laitetaan sitten seuraa. Airotkin vaihoin viime reissusta, niin pohjaahan nuo painuu nämäkin. Sen verran kosteet kelit ollut viime aikoina, että vaikkei pitäisi olla pintarikki airoissa, mutta josta se vetää tuolta lavan päästä ja se imee kuin mehupilli vee sisään. 1,5 litraa tuntuu nämä airot aina imasevan vettä. 1,5 kiloa painaa tuota kuivana ja viikon päästä 3 kiloa. Ei se ihme, että vähän olkapäähän kääpi aina. Mutta näillä mennään. Anna sillä kala. Joo. Tunti piti taas vettä ennen kuin tuli tää kala ja taitaa olla vaan linttihauki. En tiedä mikä tässä mättä. Kansan paras hauvasyöntikausi on ohi. Se oli nyt syyskuun 2 viimeistä viikkoa ja heti lokakuun puolella. Heikenty ihan radikaalisti tää homma. Aika hankalaa sitä ruokakalaa, tätä enää kyllä. Suoha. Tekevä kokkele yhdellä vavalla tuo yksityisven puoli tuosta, jos siellä olisi kalat. Sinnehän se on viikon tuullut. Tännehän se vasta vaihtoi tuon tuulisuunnan. Kokeillaan jos tuolla
Olisi vähän parempi syönti. Tyyni siellä ainakin. Joo, semmonen resu. Mitä tähän nyt tottes? Täysin turha päivä olla järvellä. Ei. Nyt tuo hauki on päättänyt, että tänä päivänä ei syy. Syödä tosiaan uistimia. Ei tärpi eikä tee paljon muutakaan. Kyllähän se pitäisi tuohon kaikuluotaan mennä luottaa. Luottaa, että silloin kun täkyparvien luona ei ole isompaa kallaa, niin se on turha. Turha silloin uistintakkaan vajelle. Niin niillä on aikomustakaan syvä. En tiedä missä on. Onko pakkasyö tehnyt sen, että ne on painunut tuon syvyyksiin. Joo. Kello ei ole vielä kuin pikkusen reilu puolen päivä. Mut. Tuolla on niin kova puhuri jo alkaa olla, että ei siellä oikein pysty vetämään. Tunnin päästähän se on jo sitten luppaili, mitä kattelin. Noista 7-8 metriä. Parempi lähteä hyvä sään aikana vielä pois tieltä. Kattoo nyt, tuliko tästä viimeinen reissu. Ei vittis näin huonon reissun kyllä lopettaa, mutta minkäs näille keleille mahtaa. Seuraava viikko ainakin on kovaa tuulta ja joka toinen päivä sattaa vettä. Se on sitä syksyä. Täytyy tuumalla, mitä tässä tekee. Vieläkö jatkaa kautta vai luovuttaako suosiolla?